Hyvää huomenta. Tänään on finaalipäivä. Ajattelin nyt avata vähän fiiliksiä tästä viikosta. Jos pitäisi sanoa silleen niin kuin pelillisesti mikä on ollut, niin itse analysoisin sen, että viikon sana on ollut lähellä. On ollut ihan sikalähellä, että on niin kuin joka kierroksella skoretettu ihan niin kuin hirveä lukema. Mut paras kierros tähän mennessä on ollut ensimmäinen kierros, minkä Väinö pelasi 6 alle. Ja sitten näin pari muuta oli 2 ja 3 alle. Vai 3 ja 3 alle, mutta joka tapauksessa, että eilen oli ihan törkeä hyvä momentumi. Momentumi etu 14. Lähettiin 8 alle niin kuin viimeiselle 4. Sitten niin 15 kiintiö pogi. Se nyt on ihan 16 puttimissi. 17 oli ihan järkyttävä liukastuminen tiillä. Nuo tiimatot tuolla on niin aika liukkaita. Melkein kaikki. Et just juttelin eilen ton Spinin Aleksin kanssa ja sanoin oman palautteen siitä, että niin kun ne tiimatot ensi vuodelle pitäisi vaihtaa. Se oli mulla niin kun, ja mitä niin kun on kuullut pelaajiltakin, niin aika lailla kaikki on ollut samaa mieltä, että ei ole hyvä, että ne on niin liukkaat. Jahti korttiin tänään Mikael Hämeen, Niklas Anttila, Jesse Nieminen on seurana. Ja olikohan 6 heittoa vai 7 heittoa on niin kuin mitallisijoille. Sitä lähdetään hakemaan sitä mitallisijaa ihan oikeesti. Ei ole mitään merkitystä miten paljon sinne on matkaa, mutta sitä lähdetään hakemaan ja lähdetään hyvällä flowlla pelaamaan. Mut sitten koko viikosta oikeastaan niin yllättävän vähän on saanut niin kuin kuvattua näistä niin kuin kisapäivistä silleen materiaalia. On ollut jotenkin silleen niin paljon kaikkea, että esimerkiksi niin kuin aamupäivät, jne, mitä nää on ollut, niin sit se on mennyt siinä, että on niin kun käynyt kaupassa, huolehtinut safkat ja sit vienyt pelaajia niin kun radoille sun muuta. Sit ollaan ite menty lämpäämään. Mut sitten niin kun ajatuksenahan mullakin oli, että tottakai niin kun kiesin jälkeen fiiliksiä kuvaltaisi ja tälleen. Mutta suoraan sanottuna Väinöllä ei ole ollut fiilikset parhaat, niin kun siis kiesin jälkeen. Mä en oo halunnut sitten tunkea sen kaiken muun media villityksen ympärillä koko päivän olleen miehen vielä sitten kämpillä kamera eteen, niin ei se vaan mene silleen, vaan sit ollaan niinku höllennetty päätä ja keskitytty niinku lepäämään ja siihen, että mitä pitää parantaa ja mitä ei ja kaikkea tällaista. Mut tänään mä ajattelin, että mä lähetän nyt todennäköisesti kattoo, kun Tumi pelaa. Tumikin pääs kutista läpi. Lähetän kattoo, kun hää pelaa. Pelaa tuolla biistillä ja mä sieltä jonkun verran kuvailen ja sitten ehket on hyvä tuuri, että mä saan tän kameran sitten todennäköisesti jollekin, joka tulisi sitten kuvaamaan finaalirundilta fiiliksiä, kun me ollaan Väinön kanssa siellä, tai Väinö on pelaamassa. Toivotaan, että se toteutuu. Mä uskon ainakin, että se toteutuu. Eki ja Joonas lähti jo himaa. Ne ei päässyt kutista läpi, ne lähti eilen jo pois. En mä hirveästi keksi tähän se enempää selitettävää. Viikko on ollut pitkä. Päivät on ollut todella pitkiä. Et ollaan tultu niinku 9.10 aikaa vasta kämpille. Ja aamulla herätty aikaisin hommiin ja valmistautui kaikkea mahdollista. Niin mäkin muistelin, että tää olisi ollut tää tourielämä vähän helpompaa, mutta sitten kun on poissa kotoa ja tällä tavalla elää, niin ei se ihan simppeli olekaan. Sitten, mitä sitä luulisi. Mutta enää pääsee himaan sitten pitkästä aikaa onneksi. Ei siinä sen kummasempaa. Siinä vähän käyty läpi nyt, että mitä on niin tällä viikolla ollut. Mä lähden nyt tästä aamupalalle. Aamupalan syöntiin vähän juttelet ton Väinön kanssa. Alkaa olla viimeinen päivä tosissaan meilläkin täällä keskenään. Ja sittenpä lähdetään katsoa sitä Tumin törheltämistä, mitä se tekee siellä. Ja sitten alkaakin meidän kiessi, olikohan 2:50. Kiitos tähän asti. Palataan myöhemmin. Tossa oli hauska. Heti kun lopetin ton aamukatsauksen, minkä pidin tuossa meidän terassilla, meni sisälle. Väinön tyttöystävä tuli vastaan. Sitten mä olin silleen, että oot missä Väinö, oot nukkuuko se vielä? Sitten juu nukkuu. Väinöllä on vähän kipeä olo. Sitten silleen, what? Ja Väinöllä siis on kurkkukipeä ja se oli kuulemma yöllä heräillyt paljon ja tälleen. Niin ei siinä mennyt kuin pari minuuttia, niin starttasin auto ja lähdin käymään tuossa keskustassa apteekista hakea sille vähän lääkkeitä sun muuta. Ja sit itse asiassa se liukastui eilen nelospäivällä aika pahasti. Niin sillä oli polvi ihan täysin auki, niin siihen kävi vähän patching vermeessä hakemassa. Polvelle kävin samalla hakemassa semmosen ison niin kuin suojan, kun se lervahti siinä niin pahasti, kun heitti foren. Ei siinä. Nyt mä lähden Tumin hakee ja vien sen radalle. Meillä oli tarkoituksena, että me olisi lähdetty kattoo sitä Tumin kiessiä, mutta koska Väinöllä on nyt semmonen olo, mikä sillä on, niin hän ei lähde messiin, niin käyn viskaa sen. Ja sen jälkeen me lähdetään syömään ja sit itekin lämpäämään. Tai Väinö lähtee lämpää tuohon radalle. Ja kattokaas kuka sieltä tuli. Ai että! Gaggara! Päivän gaggara! Mitä sillä on? Huomenta! Tänäänkö pelataan hyvin? Tänään pelataan muuten luja. Jahas. Mitä siellä on oikein tapahtunut, että mies on noin virkeänä? Nyt kyllä vähän kyseenalaista. Mikäs on syynä, että sä pelaat tänään hyvin? No saa näitä, tiedätkö näitä hodareita, nää on oikeesti kovi. Hodareita. Ja lämpösi. Joo.
Joo. Tuomas sanoi, että hän pelaa tänään kuulemma hyvin, että se asia on varmistettu. Mä uskon sen. Nyt rauhoitu. Hyvä. Karkaa tietoinen. Kyllä, tietoinen karkaaminen. Ala nyt lämpöalueelle. Kierroksen jälkeen. Siis se on kyllä jännä, miten tuntuu sillä, että niinku McMahon ja McBetty pelaa ihan eri radalla. Mun mielestä ne tällä hetkellä johtaa yli 10 heitolla niinku muuta porukkaa. Yllättävän silleen niinku voisi sanoa, että huono taso on niinku pois lukien sitten McMahon ja McBetty. Ne pelaa jotain niinku ihan sairasta golfia tällä hetkellä ja sitä on kyllä ihaltavaa katsoa tässä samalla. Ei vaan pysty itse käsittämään, mutta sitä se maailman huippu on. Hyvältä näyttää noveina heitot kyllä kanssa. Kyllä sitä ehkä kierros saadaan aikaiseksi. No niin, nyt on lämpöt lämpäilty. Lähdetään pikkuhiljaa tonne alueelle päin. Mä jätän tän kameran meidän mediaväelle ja he kuvailevat tässä kessin aikana sitten mitä me tehdään tuolla. Toivotaan, että menee vika kessi hyvin. Mä ainakin uskon niin. The reigning Finnish champion, representing Team Prodigy and Power Grip from Finland, Väinö Mäkelä! Ei mulla sanoa oikein. Kapa. Meillä on sairas viikko. Arja. Mä en tiedä, tulis nyt kuudes sijaa tyyli jaettu. En oo ihan varma. Mun pitää vähän aikaa sulatella. Hyvät naiset ja herrat, European Open 2022. Mestari Eagle McMahon. No niin, median päivitykset. Kisa on loppunut, täällä on odoteltu jo aika pitkän aikaa ja meno on edelleen. Toi. Tuukka varmaan päivittelee paremmin, mutta siis täällä oli ihan hullu meno. Ihan koko viikonlopun ihmisiä ihan sikana. Ihan sairaan hyvä meininki ton viimeisen kierroksen ajan. Ei ollut mitään järkeä. Ei niinku mitään. Ja sit vielä kun, no niin, siellä mennään. Aivan. Kumpaa sinne sitä haluaa? Ei, saa tiedä päättää. Mä voin vastata siihen. No niin, aivan. Ihan sairas atmosfääri. Mä oon tällä hetkellä vieläkin ihan sanaton. Tää viikko on ollut ihan sairas. Kiirettä, pitkiä päiviä, kuumia päiviä, paljon keskittymistä, paljon huolenpitoa. Huhu. Vähän meinaa jopa tuntea tulla pintaan, kun on ollut niin siistiä täällä. Ja oikeesti, tää on niinku itelle semmonen henkilökohtainen suosikkikisa ollut aina. Ja se, että pääsee elää tässä rinnalla sitä, niin se on hienoa. Paino oli 6, vikakissi 8 alle. Helkkari hyvin saatiin vihdoinkin toi taka nelonen pelattua. Tai siis parhaiten mun mielestä, mitä tähän mennessä on pelattu. Ei siinä, hei. Nyt mä pistän kameran säppiin. Kamat on vaihdettu. Ja me lähdetään nyt pyörähtää players-parteilla. Kiitos kun katsoit videon. Tykkää, kommentoi mitä mieltä olit tästä. Tilatkaa PGn kanava. Ja katsotaan tuleeko näitä vielä jatkossa lisää. Mä en lupaa mitään, mut katsotaan. Mä oon Tuukka Renkman.
palata. Those men who are going into the hottest spots.